Tällä kertaa Kiekkoseppa on saanut käsiinsä CCM JetSpeed FT4 Pro kyynärsuojan. Kolmiosainen muotoilu takaa pelaajalle vapaan ja helpon liikkumisen. Tri-foam vuori kerää vähemmän hikeä ja pitää varusteet kevyen. Premium Choke Foam sekä HD Foam suojat kyynärvarressa tarjoaa Pro-tason kevyen suojauksen. Muovatut PE-kupit JDP-rakenteella hajottaa iskun voimaa pois kyynärpäästä. Monitiheyksiset PE-foamit hauviksessa tarjoaa NHL-tason suojauksen, joka pysyy kuivana ja kevyenä. Hyvät tarrasäädöt kustomoitavaan istuvuuteen. CCM JetSpeed FT4 Pro kyynärsuoja.